Näin, siellä on nyt sitten Debian asentumassa ja palvelimelle ja LVM:t ja muut vastaavat on nyt sitten laitettu, ne on konfottu tuossa kuntoon ja tai no eipä niissä hirveästi mitään konfaamista ole, niin startta laittaa command pointti tuosta asennusasetuksista suoraan, helppo homma. Ja nörtin välipalaksi tällä kertaa päätyi tämmönen tunnikalasalatti Saarioiselta. Ihan jees. Mössötys tossa noin kun odottelee, että automaatio valmistuu. Kyllä tässä on vielä työsarkaa, että tässä menee varmaan koko päivä, kun mä tämän palvelimen laitan kuntoon. Näin poispäin. No se on kuitenkin sillä, että mulla on suunnitelmat siitä, että mitä se tulee ajamaan ja näin poispäin, että se on niinku helppo tehdä, kun on suunnitelmat valmiina, mutta tai se ainakin helpottaa paljon sitä hommaa. Mut sit toinen juttu onkin sit taas se, että kuinka paljon sitä hommaa on, että ne suunnitelmat saa valmiiksi. Ja noi tuolla odottelee vielä heidän kuninkuushetkeään ja niin päin pois. Mut mun pitää tosiaan tehdä tää. Miks mä sanon koko ajan niin päin pois? No, kuulko siitä mun sanonta sitten. Eli niin päin pois, mutta mun pitää tehdä tää palvelin nyt ensiksi kuntoon, että mä saan noin varmuuskopiot vedettyä sinne ja sit sen jälkeen mä voin alkaa purkaa tota pöytäkonetta tuolta ja sitten niin aletaankin olla tilanteessa, jossa saadaan toi kotelo käyttöön ja noi voidaan iskeä sisään ja sitten mä laitan ton koneen sisukset niin pienempää koppaa ja sit se menee olohuoneeseen television kaveriksi. Vai mitä Nessu? Tämmönen pieni päivitys taas kerran tähän väliin. Täältä.